Aloita menemällä työt-osioon. Paina painikkeesta Luo uusi ja sen jälkeen valitse tilanteeseen sopiva työpohja. Haskista löytyy 4 rekisteriä, jonne tieto voidaan tallentaa ja joista sitä voidaan automaattisesti hakea. Nämä rekisterit ovat asiakas, työkohde ja laite, työntekijä ja tuoterekisteri. Työ- tai toimituskohde määritellään myöhemmin. Työmääräimen täyttö alkaa täyttämällä asiakkaan tiedot. Asiakas tarkoittaa tässä sitä tahoa, jolle lähetetään lasku. Punaisella reunalla olevat kentät ovat pakollisia kenttiä. Järjestelmän pääkäyttäjä voi valita minkä kentän hyvänsä pakolliseksi kentäksi. 3 merkin jälkeen järjestelmä automaattisesti ehdottaa asiakasrekisteriin tallennettua asiakasta. Valitsemalla oikean vaihtoehdon, järjestelmä täyttää automaattisesti työmääräin pohjalla esiintyvät kentät. Jos asiakasta ei löydy 3 merkin jälkeen asiakasrekisteristä, kyseessä on uusi asiakas. Painamalla plusmerkkiä voidaan uusi asiakas luoda helposti järjestelmään. Asiakaskortille voidaan kerätä haluttuja tietoja asiakkaasta ja jyvittää ne myös tarvittaessa välilehdille. Täytetään työmääräimelle tarvittava tieto yhteyshenkilöstä. Plusnappi lisää uuden tyhjän ja kopioin-nappi kopioi tiedot. Kuten alussa jo mainittiin, niin punaisella reunalla olevat kentät ovat pakollisia kenttiä. Tässäkin kohdassa 3 merkin jälkeen järjestelmä automaattisesti ehdottaa laite- tai työkohderekisteriin tallennettua laitetta. Valitsemalla oikean vaihtoehdon, järjestelmä täyttää automaattisesti työmääräin pohjalla esiintyvät kentät. Jos työkohdetta ei löydy 3 merkin jälkeen työkohde- tai laiterekisteristä, on kyseessä uusi laite. Painamalla plusmerkkiä voidaan uusi työkohde luoda helposti järjestelmään. Työkohdekortille voidaan kerätä haluttuja tietoja työkohteesta ja jyvittää ne myös tarvittaessa välilehdille. Työkohteen taakse tallentuu automaattisesti muun muassa huolto- ja käyntihistoria. Työkohdekortilla näkyy muun muassa osoitekenttä, jonka perässä on kartan kuva. Tällainen kenttä on osoitekenttä, joka hakee automaattisesti Googlen osoitetietokannasta osoitteen ja täyttää automaattisesti postinumeron ja kaupungin tiedot. Tehtäväkohtaan täytetään ne tiedot, joita tehtävän suorittamista varten tarvitaan. Työn tyyppi kertoo nopeasti ja helposti sen, minkä tyyppisestä tehtävästä on kyse. Erilaiset tyypit on mahdollista määritellä itse. Tehtävän tyyppi voi olla myös hinnoittelun pohjana. Prioriteettiluokka kertoo resurssoijalle sen, mihin kohtaan päivää tehtävä olisi hyvä sijoittaa. Suunniteltu aloitus- ja lopetuskentät ovat pakollisia, mikäli halutaan käyttää työnohjauksen kalenterinäkymää. Nämä kentät ovat kuitenkin vain suuntaa antavia, eli tehtävä voidaan suorittaa milloin hyvänsä. Työntekijä tai resurssikenttä kertoo sen, kenelle tehtävä on resurssoitu. Järjestelmä lähtee heti ensimmäisen merkin jälkeen ehdottamaan työntekijää.
Tämä kenttä on myös pakollinen, mikäli halutaan, että tehtävät näkyvät tietyllä henkilöllä. Tilatieto sisältää tiedon siitä, missä vaiheessa työ kyseisellä hetkellä on. Tilatiedot vaihtuvat automaattisesti mobiilikuittausten perusteella. Huoltopyyntökenttään voidaan kirjoittaa tarkentava kuvaus siitä, mitä ennakkotietoja tehtävälle on esimerkiksi asiakkaan toimesta annettu. Asennusraportti on kentältä täytettävä kuvaus siitä, mitä oikeasti kohteessa on tehty. Työmääräimeen voidaan lisätä liitetiedosto joko ennakkoon tai sitten kentältä mobiililaitteen avulla. Sähköinen allekirjoitus on mahdollista ottaa, mikäli mobiililaitteessa on kosketusnäyttö. Tuotteiden lisääminen onnistuu joko ennakkoon tai mobiilinäkymästä kentältä. Kuten muissakin hakutoiminnoissa 3 merkin jälkeen järjestelmä automaattisesti ehdottaa tuoterekisteriin tallennettua tuotetta tai tuotepakettia. Valitsemalla oikean vaihtoehdon järjestelmä täyttää automaattisesti tuotepohjalla esiintyvät kentät. Kun tiedot on täytetty, voit tallentaa työmääräimen selaimen oikeasta alanurkasta. Kun olet tallentanut työmääräimen, voit tarkastella sitä työnohjausosiossa joko selaimessa tai mobiilina.